Tänä iltana. The Lord again spoke with me. Herra jälleen puhui minun kanssani. About the visitation of the Godhead. Joo, Isä Jumalan vierailusta. I see God the Father coming again. Näin Isä Jumalan jälleen tulevan. To visit his servant. Vierailemaan palvelijansa luona. This night. Tänä iltana. I don't know where this will be. En tiedä missä se tapahtuu. I am praying it be in Finland. Rukoilen että se olisi Suomessa. Hallelujah. Hallelujah. He showed me how he's going to come with the same cloud. Hän näytti minulle kuinka hän tulee samanlaisessa pilvessä. And touch down where I will be standing. Ja koskettaa alas siinä missä minä seison. Which means. Joka tarkoittaa. We are living at a very historic time in the history of the whole earth. Että elämme hyvin historiallisia aikoja koko maapallon historiassa. This night. Tänä iltana. I saw this cloud of God, the näin, same cloud really, this cloud. Tämän saman pilven. And I was standing somewhere. Ja seisoin jossain. Ministering. Palvelemassa. And he touched down. Ja hän kosketti alas. And he went like this. Ja tällä tavalla menin. Yes, exactly like that. Näin. So we are living in very shocking times. Eli elämme hyvin shokeraavia aikoja. The days of his glory. Hänen kirkkautensa päiviä. The days of his visitation. Hänen vierailunsa päiviä. And so this night. Niinpä tuona iltana. The Lord came to me. Herra tuli minun luokseni. And he showed me how he's going to visit again. Ja näytti minulle kuinka hän tulee jälleen vierailemaan. To visit his servant. Vierailemaan palvelijansa luona. And I see this cloud. Ja näin tämän pilven. Coming to where I am standing and it touches down and goes up like this. Tulevan siihen missä olin ja se kosketti alas.